vuonna 100 vuotta täyttävä Suomi on ollut monikulttuurinen alusta lähtien. Ja tietysti nyt sitten tässä viimeisen 15-20 vuoden aikana tämä monikulttuurisuus on kasvanut ja lisääntynyt ja tullut näkyvämmäksi. He haluavat myöskin omalla tavallaan päästä juhlistamaan tämän uuden kotimaansa itsenäisyyden. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Vertaistukea toinen toisillemme ja sitä me pystytään myös antamaan sitten tämän jakotilaisuudessa. Jo tänäänkin täällä ollaan keskusteltu monien ihmisten kanssa, kun ovat kyselleet erilaisista asioista ja sitten pyritty vähän tukemaan ja rohkaisemaan ja antamaan sellaista toivoa huomisesta. Ei tässä maassa asiat ole päin seiniä, päinvastoin. Meillä on valtava hyvät raamit ja uusistetaan vähän niitä nurkia, niin menemme vielä lujaa eteenpäin.